Ehkä aluksi kaikki haluavat kuulla muutaman sanan Jarnosta. Hän oli määrätietoinen, hyvin älykäs, kielitaitoinen, edustava, mutta myös hyvin turvallinen. Hänen kanssaan oli hyvä elää. Millainen tämä päivä on ollut sinulle? No, tämä on ollut minulle suuri päivä ja erittäin liikuttava, niin kuin varmaan kaikki huomasivat, kun puhuin. Me muodostimme yhdessä tiimin, jolla hän voitti maailmanmestaruuden. Hän oli mekaanikko ja hyvä ajaja ja minä olin ainoa avustaja. Minkälaiset muistot sinulla on hänestä? Erittäin hyvät muistot. Hän oli niin miellyttävä elinkumppani, rauhallinen, ei hermostunut koskaan ja hyvin kannustava. Millainen tehtävä ja rooli sinulla oli silloin? Kaikki se kuului minulle, kaikki muu paitsi se mekaanikon tehtävä. Siinä kyllä autoin, minkä pystyin. Ja kierrosten näyttöjä ja ajanotto. Ja ajoin öisin autoa, koska hän ajoi päivät, mutta häntä nukutti öisin. Se oli minun tehtävä ajaa öisin. Onko tämä paikka sinusta sopiva tälle patsaalle? Tämä on hyvä paikka. Ensinnäkin tämä on keskellä kaupunkia, missä jatkuvasti tapahtuu. Ja toisaalta turkulaiset moottoripyöräilijät kokoontuvat kesäaikaan tässä just tästä rantakadulle. Tämä on nimenomaan se paikka, missä Jarno Saarisen patsas pitää Turussa olla, jos se on. Miten Jarno muistetaan vaikkapa Italiassa? Italiassa muistetaan erittäin hyvin. Ja sama on Ranskassa ja Englannissa myös ulkomailla. Hänen oikeastaan ollut aina parempi maine vielä kuin Suomessa. Siamo Turco per coronare un nostro sogno, quello di regalare la statua di Jarno Saarinen alla città di Turku, ai appassionati finlandesi e a tutti gli appassionati di Jarno Saarinen. Turku è una bellissima città, ho iniziato a vederla un pochino e mi piace vederla tutta con le sue sorprese, con le sue iniziative, con le sue bellezze e la sua storia. And we also want to know the history. Tähän mennessäkin Jarno hauta on ollut jonkinnäköinen pyhiinvaelluspaikka. Nyt uskon, että ainakin motoristit käy myös patsaalla. Legendat elävät ikuisesti. Legends live forever.